Kan du beskriva det här ögonblicket då du visste att nu har det hänt någonting, nu räcker det, nu orkar jag inte en stund till? Då hade jag absolut ingen energi, ingenting. Och det tog verkligen 6 månader. Och jag säger det, 6 månaders helvete. No eikö se ole yhden sortin kuningas? Be good for the game, so the game will be good for you. Rotuarikuninkaaksi. No se ainakin kuluttaa kenkiä aika mukavasti. Persona. Fiksu ja filmaattinen. Mahtavaa. Tammista tehdään kaupunginjohtajaksi. Eikä aika valtava persona. No kyllä se tietysti hienommat muistot on aina se, että kun pelaa ensimmäisen liigaottelun. Muistan tänä päivänä Lauritsalassa, kun Lalli Partinen oli Saipan vasen pakki ja pelataan ensimmäistä liigaottelua syksyllä 1966 ja mä olen TPS ykkösketjun oikea laita 16-vuotiaana. Se on ollut ikimuistona ilta. Nuorten maajoukkueesta miesten maajoukkueeseen ja sitten kyseisenä syksynä, se oli syksy 69. Nousin A-maajoukkueeseen ja heittelen siellä verkkoa aika kiivaiseen tahtiin. Ja sitten siihen aikaan kisat ja kirjoitukset meni päällekkäin ja kello 15 kirjoitukset loppuun, niin mä kävin kotona äkkiä lähdin sitten iltalaivalla Tukholmaan ja takaisin lentokoneella ja taas kirjoitettiin, taas pelattiin ja kun ne onnistui molemmat, niin voi sanoa, että sen jälkeen oli semmoinen itseluottamus, että jos maapallossa olisi ollut kahvat, niin olisi voinut nostaa. HJK:ssa vietit 3 vuotta. 2. Sitten sä lähit IFK, joo, kyllä. HJK:ssa tuli semmoinen ikävä vaihe sitten, kun kovalla rahalla kasasi sen joukkueen, niin silloin meillä parhailla pelaajia, jotka oli yhtä kuin Esa Peltonen, Stig Wetzel ja minä. Ja meille kerrottiin, että ison rahan pelaaminen täällä loppuu ja mulla oli hyvin selkeää, että mä menen IFK:hon, IFK oli siihen aikaan niin yksi, ei pelkästään Suomen ehdottomasti kovin, vaan se oli yksi Euroopan jääkiekon kovimmista joukkueista. Eihän sitä käy kieltämme, että me oltiin tämmöinen värväysjengi. Kun mä joskus sanon Tamilla, että emme pysty maksamaan samoja summia kuin ehkä muut, mutta tässä seurassa sulla on koti ja menestys taattu. Sitten meillä sattui vielä semmoinen kentällinen siihen, kun Juhari Rantasila, Heksi Riihiranta, Esa Peltonen, nyt jo edesmennyt Matti Haagman keskellä ja minä, niin siinä oli myöskin semmoinen kentällinen, että Euroopasta annettiin kyytiä niin kuin kelle tahansa. Oli sitten vastassa veli-venäläinen tai tsekki. Porin ässiä viime kauden luotsannut Juhani Tamminen oli jo tehnyt päätöksensä. Hän palaa Turkuun liikunnanopettajan virkaansa ja jättää valmentamisen tulevalta kaudelta. Valmennustarjouksia toki tuli niin ulkomailta kuin kotimaastakin, mutta yllättäen vasta Kärppien yhteydenotto sai Tammisen toisiin ajatuksiin. Tavoite on yksiselitteinen. Kärpät liigaan keväällä 1999. Oulun Kärpät ei suinkaan noussut Tammisen ensimmäisellä kaudella liigaan. Oulun Kärppien toimitusjohtaja Juha Junno, jos Kärpät ei nouse tällä kaudella liigaan, niin minkälainen tulee ensi kaudesta? Kärpillähän oli kammokova joukkue, jo silloin Tammisen ekalla yrittämällä. Pelillisestikin näytti erittäin hyvältä, kunnes tulee kevät 99 ja pudotuspelit. Pitemmässä juoksussa niin varmasti tämmöisenä tämä buumi ei kovin montaa vuotta jatku, eli kyllä nämä ihmiset täällä pohjoisessakin liigapaikan kaipaa. Kärpät putosi ensimmäisellä kierroksella pois, eikä siis päässyt lähellekään liigakarsintaa. Kärppien kauden pistemäärä 87 on divisioonan ennätys. Drömmen är att ta det här fina laget upp in i finska ligan och se den här reaktionen. Åtminstone än så länge fortsätter hockeyboomen här i Uleåborg. Kärpät snittade 4646 åskådare den gångna säsongen, är ekonomiskt i ligaskick. Vi har investerat så mycket kraft, energi, kunnande, feelings, allt. Inte undra på att FM-ligabossarna hoppas på Solkungens uppgång. Myös lempinimesi on tätä hieman hienompaa osastoa. Sehän on käytännössä Jumalasta seuraa, eli aurinkokuningas. Ja, ärligt sagt jag tycker om det. Finska pressen som har givit det här smeknamnet för mig under
Stockholms gyllene VM. Tämä on sellainen matsi, kun yleisö katsoo, että tämä voisi olla vaikka maailmanmestaruuskisat. Ja voi veljet, mikä tilanne ja Pelikas maalaa. Pelikaani tekee maalin, siinä oli Kärpillä huono aloitus. Simrus keskeltään Turunen läpi, ampuu, mutta Korhonen torjuu uudestaan. 2 kertaa. Menee Koskenkorvalle onnekkaasti ja vetopaikka on Kosulla. Kosu veto lähtee Lehtitori ja Laukkanen rebound ja maali! Se on 1-1. Samoin kiekko maaliin ajassa 5-50. Kärppäkapteeni tuulettaa maalia. Yleisö rytmikkäästi taputtaa kaipaa maalia. Fanu voittaa aloituksen taakse Aholle. Aho pistää ja Röni on paikka! Se on maali! 2-1. Katsotaan Fanu ampuu. Voittaa aloituksen Harri Aholle. Harri Aho valmis suunnitelma pistää sinne P-kaarien väliin, joiden Fanu on liukunut. That's why we do these games. For these moments. Love these moments. Leipo hakee P-kaaren parikulmalle Haapan. Haapan yrittää suttua tuonne Vandulin vetoi. 3-1 Kärpälle. 3-1! Jatsetaan Vandul maalaa ja menee sitten veturina edellä muu Kärppä, joka perässä kohti liigaa. Kärpät johtaa 3-1. I made a promise last year when I came here and that I was going to bring this team in the SM Liga and I didn't do it. Actually today after practice I was almost by myself on the ice and I was trying to picture myself what I was going to do when we were going to win. And I think I was going to cry. Och den vill jag se den här explosionen här i norra Finland. Vad det betyder, inte för spelarna, inte för coaches, inte för management, men de fantastiska 600 000 människor som är bakom det här laget. Den explosionen vill jag se. Det är den första drömmen jag har just nu inom ishockeyn. Avausottelussa Porissa nähtiin Tammisen psyykkaama aggressiivinen Sport, jonka mielessä oli viedä kotietu Ässiltä. Big Steel onnistui ja tuo voitto käynnisti ennen näkemättömän ottelusarjan, jota muistelevat vielä tänäänkin muut kuin jokaisella solullaan ja tunteella ottelusarjan läpielänyt kiekkoleijona numero 79, Juhani Tamminen. Historiallisen jääkiekkomatsin pariin. Tämän kevään ehdottomasti kohutuin ottelusarja on pelattu SM-liigan karsintasarjassa, missä vastakkain ovat Porin Ässät ja Vaasan Sport. Ennen tätä iltaa voitot ovat tasan 3-3, joten tämän illan jälkeen nähdään, paistaako kiekkoaurinko Pohjanmaalla vai Satakunnassa. Sinulla on ollut tässä ottelusarjassa teemoja, on ollut Big Steelia ja Ultimate Testia. Mikä on päivän teema? Mä kerron just pojille, se on The Final Countdown. Ja miten kiteytät sen sanoihin? Kello käy joka hetki meillä. Jokainen askel vie meidät kohti SM Liigaa. Sitten lähtee tämä 7. liigakarsintaottelu käyntiin. Ässät vastaan Vaasan Sport. Ja homma on yksinkertaisen selvä. Voittaja SM Liigaan. Be good for the game, so the game will be good for you. Rasmussen ohjaa, se päättyy. Sakari Salminen vetää 5 ottelua karsintasarjassa Sakari Salmiselle, joka pelasi erinomaisen runkosarjan. Nyt teot 0+0, joten Salmiseltakin odotetaan. Salminen kääntää. Siinä on paikka ja ottelun avausmaalin ampuu Erik Rasmussen. Kiekko tulee kuin varka ja vapaasti siihen. Me oltiin ensimmäisen kerran sitten siellä tilanteeseen, jossa Ässät sai aika aikaisessa vaiheessa maalin. Yleisö syttyy. Mettehi on hirmuinen Porin hallissa tällä hetkellä. Seuratkaa Sportin blokkaus. Siinä on loistava laukaus. Sakari Salminen kilauttaa aivan linnunpönttöön kiekon. Nostelee käsiä ylös. Tässä on nyt se pelikuva, minkä Alpo Suhonen halusi ja sai. Voisiko tässä sanoa nyt, että Suhonen vie tällä hetkellä Tammista taktisesti 100-0? Kiekko karkaa keskialueelle, todella rohkea peli. Siitä karkaa Erik Rasmussen. Rasmussen tulee yrittää hassuttaa ja irtokiekossa on Derek Damon. Ässät johtaa 3-0 alivoimamaalilla. Painaa kiekko vain päätyyn. Kädet nousevat porilaisilla ja ylös. Salmu koskee kiekkoon. Ässät tuulettaa ja näin patapaidat liukuvat jälleen. Kyllä se oli tietyllä lailla niin kuin valmentajauralla semmoisia haastavimpia paikkoja. Tietysti sitten omakohtaisesti vielä sen jälkeen, kun oli pelaajat kiitetty kaudesta ja
kävellä vielä sitten siihen legendaarinen sarjan lehdistötilaisuuteen, että jos ensimmäisessä pelissä oli 10 journalistia, niin nyt sinne sitten se Porin jäähallin onnettomaan lehdistöhuoneeseen semmoiseen yhteen puukoppi oli sulloutunut varmaan 60 journalistia. Mitä mieltä olit Juhani Tammisen käytöksestä tässä ottelusarjassa? No mun mielestä hänen käytöksensä menee hipoa kyllä semmoista, että mä en ymmärrä, että voiko valmentajan roolimallina tuolla tavalla käyttäytyä. Se on Tammisen Juhani tässä. Terve. Rakkaat siskot, hyvät veljet, et cetera. Missä Mättä? Miksi ei saada sarjaa auki? Tänään kuitenkin 3-0, aika selvä peli. Se on 7. peli, niin kuin mä sanoin. Jos tää olisi ollut meillä kotona, niin se olisi ollut ihan sama laulu. Soki alkaa pikkuhiljaa alkaa ymmärtää kieltä. Monta peliä oot pelannut? Ootko koskaan pelannut? Ei todellakin, joo. Det här famösa bang, hände, burnout. That's it. Kan du beskriva det här ögonblicket då du visste att nu har det hänt någonting, nu räcker det, nu orkar jag inte en stund till? Hur reagerar omgivningen på det här då? För man tänker liksom att hockeyvärlden, det är en ganska machovärld, vet du. Det är liksom tuffa karrar som inte börjar pjassa sig fast de får en skridsko i huvudet, så fort stiger de upp och fortsätter. Så hur reagerar omgivningen på det här, att inte ens du sen orkar något mera? Skämdes du? Det kan man säga. Därför att men jag hade ingen energi även att skämma mig. Men nu är du på bättringsvägen och du känner att du har hittat liksom livsglädjen och energin igen. Så. Jo. Ja. Det är helt klart. Jag är hemma hos mamma varje kväll. Övernattar där. Som jag säger, varje morgon bitti där cyklade jag 20 minuter, 25. I morse 45 minuter. Dusch, sauna. Vähän keliä ja menoksi. Kansalaiset, entinen Leijonan-kapteeni ja aurinkokuningas ennustaa kotivoittoa. Hyvät katsojat, hetki sitten Tamin luokse tuli herrasmies. Hänellä oli paite, jossa luki 14 Tamminen. Hän on ostanut sen pojalleen. Pyysi sitten siihen sinun nimikirjoituksesi. Mitä leijonapaita sinulle merkitsee ja merkitsi? No se on paita, se on mun suuri ylpeydenaihe. Erityisesti se maajoukkuepaita. Ja mä saan olla kapteenina vielä 5 vuotta. Niin, se on mun suuri ylpeydenaihe. Jag har igen en mycket enkel filosofi. Kun me saatiin olla se sukupolvi, joka teki tästä pelistä suuren. Learn from the past, don't live in the past. Vielä kerran tämä joukkuepeli. Kaikki nämä loistavat valmentajat, pelaajat, johtajat. Yhdessä me räjäytettiin tavallaan, niin kuin tehtiin tästä pelistä suuri. Elää tässä ja nyt, tee den som jag coachar laget. Ja sen takia se on mulle tärkeä paita. Make every day your masterpiece.